Sup, nyt alkaa olla kuvaamassa toiseksi viimeistä kohtausta. Olemme aika exhaustic. Oliko kello? Mulla on akku loppu. Ei se ole 7:30. Häh? No se on niin paljon, 7:30. On se aika paljon. Eli mun kuvattu se ehkä 4 tuntia. Ei uskois. Ei. 4 fucking hours. Elikkä tää alkaa olla kohta finito. Mä haluan mennä syömään tämän jälkeen pizzaa. Sami, tuuthan sä syömään mukaan pizza. Mä otan varmaan kanasalaat. Vittu, mikä jätki. Teijän, se on säälittävää. Tämä mä kuvaan hetki. Niina tuli meidän kanssa kuvaamaan. Kiitos. Otoksen. Tähän on tarvinnut muutenkin pari kaveria avuksi. Mä oon totta. Okei. Eli siis. Idea on varmasti ihan jees, ainakin mulla on hyvä kutina. Tästä on ihan hyvä kutina, että on hauska tehdä. Niina tuli siis tähän kohtaukseen sen takia, että mä saan laukusta turppaa. Niin sinne vaikka mä. Tässä on tämä tie, mistä sä kävelet. Luulet, että kaikki on hyvin, mutta sitten mä yhtäkkiä sääntän tuolta puskasta. Ja... Tää on paljon enempää mun. Niin, mä teen jotakin jännittävää. Joo. Hei Nindo. Sä saat sanoa hyvästä. Hyvästä.